Tervetuloa Tavidon tässä videossa. Mä pelataan GTA jälleen kerran Jalon kanssa. Joo. Mä tässä taas kerran ratkaisen Rubikin kuutiota niinku viime videolla. Vähän kyllä ihmisenä. Niin, jos sä haluat... Jotain ihan näyttää. Tää video poistettaa mun. No eikä poisteta. No niin, hyvä, nyt meni jo. Ei poisteta tätä videota, jos vaikka tuo näkyy. Mä sen sanon. Mä en kyllä varttina sensuroa. Miksi? Miks mä sensuroisin? Se ois noin. Koska sitä ei voi poistaa siitä, niin... Hä? Koska ei kukaan voi poistaa sitä. Mä pystyn sensuroimaan. Miks mä sen sensuroisin? No en minä ite. No tuo yks on, se... tuo yks on vaan vähän vajaa. Niin joo, yhden YouTube-videon poistettiin toki. No, nähästikö tämän pelissä? No niin. Taas me ollaan täällä. Ja taas kerrassa on vähän kännissä. Ostanut vähän uutta vaatetta tältä. Täällä on jossakin tyhjässä kylpyammeessa. Mitä veikkaat, mikä ne maksimi katselukertamäärä on? Niitä tulee niinku olemaan. Niin. Kyllä mä veikkaan, että tässä tulee, kun tää on aika kauan varmaan julkisena tää video, että about kerrallaan. Voi mennä jopa, koska jos musta tulee ihan tubettaja, niin sitten tämähän voi mennä jopa yli vaikka 2 000 katselukerroksi sitten, kun mä, jos mä tätä kauan pelaan niinku. Näin niin. Näin. Että just. Että just, onko Fortti hyvä peli? Pistäkää likee, jos on hyvä peli. Ei, tilatkaa kanava ja katsokaa tää video, jos haluat Forttia lisää. 20 katselukertaa, niin Fortti video napsahtaa. Pistetäänkö jotain rockipalvoa musiikkia tähän vaikka taustalle? No ei varmaan rocki. Ok. No, että... Vaatetaan nyt musiikkia. Hän nyt ei nyt. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukanani juhlimaan. Tää on paikka, jossa kansa viihtyy, täällä tunnen vasta kunnolla kiinni saan. Tänään enää tosi vahva kestää, monen tunnin päässä aamu on. Mutta kuka voisi meitä estää, kun mä lennän sinun kanssasi aurinkoon. Lennän aurinkoon, lennän aurinkoon. Kansa viihtyy, täällä tunnen vasta kunnolla kiinni saan. Tänään enää tosi vahva kestää, monen tunnin päässä aamu on. Mutta kuka voisi meitä estää, kun mä lennän sinun kanssasi aurinkoon. Lennän aurinkoon, lennän aurinkoon, lennän aurinkoon. Jota auto on kyllä ihan vähän linkussa. Eihän tässä sitä patnut kuin pieni kolari, eikä tää autossa on vielä kädessä. Mitä? Mutta on meidän eessä oleva auto, sillä se voitaisiin tyyliin kuin duunaa. Ei varmaan. Mun karakessa on sitten aika jäätävä hinnan autoja. No jos et ole kattonut vanhempia videoita. Niin. Se keltainen gamersu ei spavannut sen. Niin. Mutta se on se peilivälinen gamersu ja sillä on paljon hienompia autoja. Paljon hienompi gamersu siellä. Niin. Se oli ihan best. No kyllä on jäätävän pitkä matka. Ai jes. Tällä tyhmällä ajalla. Ai, autolla. Jos löydät gamersu, otatko se? No, miksi en ottais? Ottaisko tän tyhmän auton kettilalla? Ei. Häh? Eikö ottais? Ai et sä oot? Mutta tää kyllä kulkee kovempaa kuin gamersu. No ei kyllä. Kyllä tää vähän ehkä. Ei, gamersu on vielä. Onko varma? No gamersu on paljon. Mä ohitan ton valkoisen auton. Sä met sataasta. Joo, no sekkeepi! Mutta tällä on kivempi aija mun mielestä, koska tällä pystyy hallitsemaan autoa helpommin. Paitsi lintassa. Tällä pystyy helpommin ohittamaan. Tieskö? Onko hyvä auto? Nopeampi ainakin kuin gamers, mutta gamers on parempi kuin gamers. Häh? No, tästä voi vaan mennä ohille. Jos haluatte lisää... No, tästä välistä pääsee ihan helposti. Jos haluatte
Mietitäänpä joku video. Jos haluatte... Niin. Jos haluatte minevideon, niin pistäkää nekin. Niin, no se olisi kyllä pitänyt tulla, ja kun siinä on tullut yli 100 katselukertaa, niin... No siinä Let's Play tyyli alkaa joku viikon päästä. Ei varmaan ihan. Ja tänään on siis 2022. Ja kukaan ei tiennyt sitä. Ei niin, koska en nyt ole kattoon tätä vissiin tänne. Et varmaan olisi julkaisi sitä tänne. Miksi sen julkaisi? Häh? Miksi sen julkaisi sitä tänne? No julkaisen, niin tulee varmaan 5 katselukertaa. Näyttökerrat on mukavia. Haluat teemoja. Joo, nähdään siellä. Ja nyt tullaan täällä. Terve. Elopa ei tiedä mitään hienoja autoja, mitä sillä on. Tiedän. Joo, tervetuloa uuteen videoon. Et sä tiedä, koska sä et ole paljon siellä, kun mä duunnatkin aika pari hienoa autoa. Varmaan jotain bibbelimersy taas. Täällä onkin yksi kiitos. No se, että ette ole kattonut vanhoja videoita. Tämmösiä. No omaa, kyllä nää nähän. Et oo nähän. No oon. Tätä mä en. Eikö joo, tänkin oo nähän. No et oo nähän. Me kerran haettiin nää kun... No, niin, mutta mä en duunannut näitä silloin. No ton violetin kyllä tuli. Ei duunattu. Ei duunattu silloin. Eikö niin muuten duunattinkin ton violetin joo. Niin ja ton gamers. Mutta niin, et gamers me löydettiin ajat sitten. Käyn ota paljon meillä rahaa. 29. Käydään duunaa joku auto vaikka. Käytän. Voisi olla ihan makeeta. Ja mä tässä tälläkin hetkellä ihan tiedoksi vain ratkaisen Robikin kuutiota. Joo, mikä auto mä käytän silkiksi? Joku hieno auto. Kurma. No siitä tolleen vielä. Tää on kiva ajaa, kun ei ole pitkä aika aina, kun on viikonlopun mummulla säilyllä. Mulla on sun toinen kenkä, haha. Snappeen oma liivuna Pepsi. Maxi. No! Olavi, meditoi mun... Mikä auto tää? Ei semmoista voi edes löytää tässä pelissä. Tämmönen hieno spoiler. Esitään tällä joku hieno auto jostakin. Eikö niin? Häh? Esitään tämmöisellä hienolla spoileriautolla joku auto. Millä... Eikö tää oo ihan hieno auto? Eikö tää oo ihan hieno auto? Ihan ok. Joo. Perusilla. Ihan ok. Ok. Kutsu, tää on ihan hullu linttauto. Eläpäs kiroille. Kato. Tää kyllä tyyli viien karakille, tää on niin hyvä auto. Hyvä on. No katoppa tän linta, sit tässä on oikeesti kun linta kumit, katoppa. Kato. No gamers... Kato nyt! No gamersua parempaa ei ole olemassa. Niin, mutta tää on parempi lintasa kuin gamers. No onpas. Pässi on hyvin. Paskako mä kolaroin joka paikka? Pääsenkö ensi viikonloppuna teille yötä? Niin. Tai sä meille, koska mä menen ainakin ei ensi vastaisuukin ja mun toiselle kaverille yötä. No miksi? Miksi ei? Onko se kiva kaveri? No, se on kiva kaveri. Se on parhaimmista kaverista. Kerropa ilo sun parhaat kaverit, nimet. Nimet niinku suomeksi. En mä halua kertoa, koska... No niin, no, jos jotkut katsoo, niin tää tulla paha mieli. Mä voin sanoa, koska kaikki mun kaverit on parhaita kavereita. Tai niinku silleen, no... Parhaita kavereita... Yks Allu, sitten on Artu, sitten on Venni, sitten on Jalo, sitten on Eikka. Tai no ei se millään tavalla järkäsä oo, mutta... Nuo ainakin on. Lenni varmaankin. Herran Jumala, tää on muuten vaikeeta ratkaista. Kas, hui! Täällä
ihan kiva ajatella vuorillinen auto. Sulla on kuule Rolls Roycella tänne vuorille. Joo. Olav meditoi. Are you kidding me? On tehän bibberi. Kato. Akamako potsi nooko ruvuko ronto ruvuko nohoma. Katapa tätä. Katapa tätä. Räjähtämään mun tuhun tankki. Kato. No nyt mulla on kytäkin pesi. Onneksi olkoon. Mä ammutan se typpäselle. Tää ohjaan kyllä alkaa aina inisen. No. Joo. Tilakkaa kanava. Niin tulee parempaa kontenttiakin teille. Eikö niin? Lopetettaisiko tää video, kun tää on kestänyt jo 10 vuotta. Äänikin on ihan muuta. Ei mitään tietoa, mutta nähdään sitten, kun poliisit on pois perästä ja ollaan löytty auto, mikä duunata. Hei siinä. Mun loppuu kohta akku tästä kamerasta, niin sitten tää video loppuu nytte. Niin sitten mä laitan tää editoin tähän kuvaan, minkälaisen auton me saatiin duunattua. Joten. Että se on seuraava päivä. Moro.